Eerika Selin tässä terve. Multa usein kysytään sitä, että miten saada ihmiset toimimaan enemmän tiiminä ja parantamaan sitä yhdessä tekemisen meininkiä. Tällä videolla mä annan sulle siihen 3 K-vinkkiä. Kannattaa muistaa, että meille jokaisella iästä, kokemuksesta, koulutuksesta ja työtehtävästä riippumatta on sama tarve. Olla arvostettu, hyväksytty ja tulla kuulluksi. Jos ei nämä tarpeet täyty työelämässä, niin se näkyy aika nopeasti sairaspoissaoloina ja erilaisina ristiriitoina, työmotivaatio, työilmapiiri heikkenee. Aika monta hyvää syytä pitää tilanne mahdollisimman hyvänä, eikö niin? Tässä siis 3 K-vinkkiä. K1. Kysy hyviä kysymyksiä. Hyvät kysymykset on vuorovaikutuksen perusta. Ja hyvillä kysymyksillä osoittaa aina arvostusta sitä toista ihmistä ja hänen osaamistaan kohtaan. Hyvät kysymykset on niin tärkeä työkalu, että niitä kannattaa miettiä etukäteen myös valmiiksi eri tilanteisiin. K2. Kuuntele tarkalla korvalla. Yksi perusasia vuorovaikutustaidoissa myöskin. Kuuntele aina loppuun asti ja vasta sitten esitä näkemyksiä ja kommentteja ja esitä tarkentavia kysymyksiä. Hyvä kuuntelija saa nopeasti toisessa ihmisessä aikaan sen tunteen, että on tullut kuulluksi. Sitten K3. Keskustele avoimesti. Voiko yritykset ymmärtäisi, miten paljon hyötyä avoimesta keskustelusta on ja miten kalliiksi huono kommunikointi tulee, kun oletetaan ja luullaan liikaa. Kun keskustellaan avoimesti, se parantaa nopeasti sisäistä tiedonkulkua ja asioista muodostuu yhteinen käsitys ja ymmärrys. Kaikki turhat väärinkäsitykset, päällekkäisyydet tai tekemättömyydet jäävät paljon vähemmälle ja poistuvat parhaimmallaan kokonaan. Se vaikuttaa heti työn sujuvuuteen sekä myös tulokseen. Näin. Tässä sinulle lyhyesti 3 K-vinkkiä. Kun haluat syventää näitä vinkkejä sekä kuulla lisää K-vinkkejä ja muita keinoja siihen, miten voida kohdata toinen ihminen entistä aidommin sekä parantaa yhdessä tekemisen meininkiä ja tiimityötä, tervetuloa meidän maksuttomaan webinaariin. Linkin löydät täältä alta, klikkaa itsesi siitä mukaan. Nähdään webinaarissa. Hei hei!